eteen. Ja sitten joutuin matkahan, me käymme riemuiten. Kulkuset, kulkuset, riemuin hölkkäilee. No niin, se on jo Loksterpuri, moi ja tervetuloa uuden videon pari. Ja tänä on tänne päivä. Liputuspäivä. Ja sitten miksi? No. Suomen itsenäisyyspäivä. Eli joulukuun 6. päivä. Tärkeä päivä. Juu. Nyt juhlitaan sitten varmaan jollain tavalla Suomea. En tiedä, mutta joo. Etnitä sitten täällä 6. osa löydystä heti. Chocolate sandy bar font. Si, se, Oreo. Joo. Tämä video on nyt tässä. Se on moi.